Moikka ja hyvää ystävänpäivää! Mä oon siis Tuuliknitsin Katarina ja Aino myös lähettää teille ystävänpäivätervehdyksiä. Aino on nyt viittomakielen kurssilla, niin hän ei ole tässä, mutta mä esittelen muun muassa Ainon kirppis- ja lankakauppalöytöjä tässä videon aikana. Ja näissä videopätkissä näette myös Ainon, niin tervetuloa meidän mukaan! Me ollaan käyty paljon kirppareilla. Opiskeluaikoina me asuttiin Tampereella ja siellä tuli käytyä paljon semmosella kuin bonuskirppis, joka on nykyään Bueno. Ja sitten oli radiokirppis, en tiedä onkohan sitä vielä. Mutta niin, ne oli varmaan ne suosikit silloin. Ja täällä Helsingissä tulee käytyä kierrätyskeskuksissa ja Fidat ja Uffit. Ja sitten ehkä täytyy varmaan sanoa, että Bella-kirppis Vallilassa on ihan mun lemppari. Mä en ole ihan varma, onko se aina lemppari, mutta mun lemppari henkilökohtaisesti, niin niistä tulee kyllä käytyä ja kierreltyä. Ja sitten mulla tuli ajatus jossain kohtaa, että vitsi olisi kiva nähdä, mitä ihmiset myy kirpparilla ja mitä kaikkea sieltä voi löytää ja miten ihmiset hinnoittelee niitä asioita ja kaikkea semmoista. No, sit mä olin mun ystävän Sinin kanssa kerran siellä Bellassa ja sit mä ajattelin, että vitsi mä halusin kuvata. Ja sit oli vaan siellä, no kuvataan vähän. Niin näette myös ystäväni Sinin ja hän ostikin sitten yhden villapaidan itselleen ja tällaisia juttuja. Mä en ole tainnut koskaan kyllä ostaa mitään käsin tehtyä, vaikkapa villapaitaa tai neuletakkia. Mulla on yksi jonkun ompelema, semmonen kauluspaita, teepaita. Ja sitten ehkä me ollaan Ainonkaan ostettu enemmän sitten välineitä. Esimerkiksi mä oon ostanut muutamat pyöräpuikot, kankaita, jonkin verran lankaa, nappeja mä oon ostanut tosi paljon. Ja niin myös Ainokin ostanut kierrätettynä tai joltakulta muulta second handina nappeja. Mut joo, lähdetään kattoo mitä löytyy, ja laittakaa ihmeessä kommentteihin, jos teillä on jotain lempikirppareita. Saa olla ympäri Suomea. Itse ehkä ensisijaisesti kiinnostaa niin pääkaupunkiseutu ja Turun seutu, jossa tulee niin eniten ehkä käytyy, mutta muidenkin alueiden kirpparit aina niin kiinnostelee, koska aina kiinnostaa, että missä on parhaat menot ja meiningit. Ja kertokaa, jos te olette myynyt kirppareille, jos te olette ostanut jotain, jos teillä on jotain muuta mielenkiintoista sanottavaa tai mielipiteitä asiasta, niin laitelkaa ihmeessä kommenttiin. Maanantai tulin käymään kirpparilla ja mä miettinyt, että mä haluaisin tehdä semmosia videoita, missä mä pongailisin käsin tehtyjä juttuja kirpparilta. Ja siis mä pongasin tällaisen, musta lanka on tosi jotenkin ihana, vaikka mä en ite käyttäis. Ja siis joku myy tätä 14 eurolla ja se on puolen hintaan jotenkin ihanan tuntunen lanka. Hienoa palmikkoa. Seuraava löytö. Siis tää on tosi tymäkkä. Siis sille, että tää on tosi sileä ja tosi nätin näköinen. Voiko tää olla käsin tehty, kun tää on niin tasainen? Voikohan tää olla huoneella tehty? Mut sit kuitenkin... Yleensä se näkee tyyliin, että onko se silleen miten liitetty, kun tää näyttää, että tää on tehty paloon kuitenkin. Niin, täällä on saumat. Onpa kyllä. No en mä usko, että tää on tehty. Voiko tää olla näin? Tää on tosi hyvin tehty. Niin. Ihan sikatasainen. Mut siis voihan tehdä palojakin kai olla ainakin neulekoneella. Wow. Mut hieno kuvio. Haittaako vaikka sun kädet ja ääni kuuluu meidän blogilla? Vlogilla. I like. No ois. Siis 10 euroa. Jos tois jossain design-kaupassa, niin vois myydä 200 eurolla. Ystäväni löysi tällaisen tuftauksen, ihan sikahienoa. Oh my god, so nice. 30, upee. Pöksyt, ankka. Ihan super. Vitosen. Vaan hauska toi ankkakin. I like. Ei kyllä yhtään. Vähän tätä joustoa. Ai. Ihan super. How cool is that? Wow. Onko tää vähän epäsiistiä? En mä tiedä.
On se ehkä vähän, mutta ehkä se on se juttu. No 15 €. Wow. Ei paha. On se ehkä vähän, kun noi solmut tunkee tuolta eteen. Mutta on kiva, tää on tosi kireä tää. Joo. Mikä tää on ihan suuri? Niin se resori, joo. Resori. Joo. Tulee tästä ihanat tästä pussia. Joo, ja ihanan värinen. Wow. Pakko mun ehkä ottaa tää. How cute is that? Ystäväni sinimallailee täällä. Oh my god. Käyn vielä. It's so cool. 15 € jopa. Ei jopa. Se sopii tosi hyvin toi väri. Kevääseen. Kyllä. Sieltä itsepalvelukirpputorilta Pellasta löytyi itse tehtyjä villapaitoja. Siellä oli pipoja, jalpasia ja sukkia. Ehkä eniten satuin kuvaamaan villapaitoja ja on hauska huomata, että miten nykyään pystyy pongailemaan villapaitoja. Käsin tehtyjä siis tarkoitan. Että miten erottaa semmoset massatuotetut silleen käsituntumalla jotenkin siitä, että vitsi, tää on varmaan itse tehty. Että tunnistaa semmosen niin kuin villaisan ja sitten sen, että miten se tehdään. Miten pystyy tunnistamaan. Ja voi olla, että jotkut näistä on koneella tehtyjä. Kertokaa kommenteissa, jos te bongaatte jotain, jos mä oon sanonut, että hei, tää on käsin tehty, ja sitten se ei olekaan. Koska esimerkiksi yksi paita oli sellainen, mistä olin, että jaa, tää on niin tiivistä, niin kuin neulosta, kudosta, miksi tässä sanoo, ja niin tasasta. Ja voi olla, että se oli vaan joku, joka on tosi niin kuin, jolla on tosi tiukka ja tiheä ja siisti käsiala tehnyt sen kierroneulepaiden. Tai sitten voi olla, että se on tehty jotenkin koneella ja sitten vaan yhdistetty saumat ja paloista sitten koottu se villapaita. Olemme matkalla kahvilaan, mutta mun pyynnöstä me tultiin Salkkarikadulle. Pihlajakadulle. Ainoa salkkaritalo. Pihlajakatu 23. Eli siis Huvilakatu.
et se ei ole käsin tehty. Tiedän, että noi kirjo... Niin jo. Ja sit pyydetään. 45. Tää olisi hieno mustavalkoisena. Tässä on jotain muskottia lankanakin. Tuntuu ihan semmoset mersakoidut puuvillat. €12 vai? Onks miettinyt koskaan housujen tekemistä? Joo. Ai mitä, joku on laittanut sen merkin siihen? Merkin tosta niinku kankaan siitä saamasta. Luppuprint. Kankaan nimi. Mut hei, se vois olla sulle. Mitä se maksaa? Minkä hintainen? Mut siinä on joku päättely suoraan edessä. Hinnat ei siellä pellossa ollut kauhean kovia. Mä oikein tiedä, mitä mun pitäisi niinku sanoa tai ajatella kaikista hinnoittelusta. Koska on sitä mieltä, että ehdottomasti täytyy pyytää kunnon hintaa, kun tekee käsin. Mutta sitten siinä on vähän se eri asia, että jos mä, esimerkiksi tää villapaita, mikä mulla on päällä, että jos mä neuloisin tän myyntiin, niin se hinta on aivan eri kuin se, että jos mä nyt on käyttänyt tätä useita kertoja ja sitten päätän, että mä en halua tätä enää ja mä haluan myydä sen kirpparilla, niin että siinä on se ero. Ja oon sitä mieltä, että hintoja ei saa polkea, että pitää pyytää niin kuin oikeasti kunnon hinnat, kun käsityönä tekee asioita. Mut sitten tietysti tää, että jos sä myyt kirpparilla ja oot sillä lailla, että no, olen käyttänyt tätä vaatetta ja haluan siitä vain eroon ja haluan, että se vaate päätyy käyttöön. Niin sit vähän silleen, että no, joo, mikä sit onkaan. Niin. Ja vitsi, Ainolta saisi nyt hyvän lisän tähän videoon, kun Ainollakin olisi mietteitä varmasti tähän teemaan, mutta ehkä niitä kuullaan myöhemmin tai jossain toisessa kontekstissa tai toisessa videossa.
Me käytiin tänään Aidon kanssa vielä. Me lähdettiin siis viemään 2 pussia sinne kierrätyskeskukseen lahjoitettaviksi asioiksi. Ja sit sieltä tehtiinkin löytöjä. Ja mä esittelen ne tässä videon lopuksi sitten. Lanka kerää, hieno. Sitten Ainalle kaskade 220. Oi. Mä vähän houkuttais nämä punaiset. Tommonen. Ihana. Mitäköhän sillä lukee? Outo. Siinä on joku teksti. Tadaa! Ottaako hän ne? Joo. Ne Joo vai? tulee siihen mun virkattuun takkiin. Siihen missä on muskat ja etennessä. Virkattuu takkiin, no niin. Joo, missä on nyt ruutuja. Okei. Merseroitua puuvillalankaa. Joo, lisääkin. Siis tää nyt eskaloitu ihan totaalisesti. Niin teki Dropsin karismaa. Okei. Mitä Dropsin karisma maksaa täällä? 3 euroa. 3 euroa, aika kallis. Oh. Lisää etennessä. Hienon värinen, tumman sininen. Niin, mä en tiedä sopiiko se mun. Ei se ehkä, Se ei ehkä. se ehkä sopisi sun hempeyteen. 3 Niin. euroa yksi vyyhti, kun siis toi kerää. Niin, kun mulla on vaan tommosia pastellisia värejä. Joo. Mitä maksaa toi Cotton Soft sininen siinä sun tennissen alla? 2 euroa. 2 euroa. Sitäkin saisi vähän halvemmalla kyllä. Jostain alesta. Tuuli! Joo, Euron! ottaa senkin. Euron! Mä tarvin jo korin. Mäkin tarviin korin. Sos. Siis Aino otti meillä omat korit. Eikö sulla hyvä, että mä löysin tuon Kaskade 220 sulle? Oli, kiitos. Joo, se on ihan sun värinen. Mä tykkään sit langasta puosti. Joo. Siis mahtava matka tämmösiin retroihin. Perinteinen Cottonella Novita. 1 euro. Onkohan siinä, se on jotain semmoista, muistaakseni turkkilaista toi Alitse, eikö se ookin? Karaluksissa on sitä. Onko siinä jotain mohairia vai? Mohair ja polyester. Okei. Ei kun polyamidi. No Okei. sinne päin. Tääkin on jotenkin. Se on kiva se. Novita, Evita. Kertokaa, jos nämä on teille tuttuja, jos te olette tehnyt joskus, en mä tiedä, kasarilla. Tai ysärillä. Tai ysärillä. Se ehkä näyttää jopa kasarien. Niin. Hei, mulla on nyt into johonkin sähkön siniseen. Mulla on ollut tästä langasta paita joskus lapsena. Lapsena? Hei. No toi näyttää semmoista 2000-luvun alulta. 90-luku, 2000-luvun alku.
Mut sit tää on ihan tämmönen tosi random. Niin. Onko se tätä samaa? Onko se sitä samaa? Mikä eläin siinä on? En mä tiedä. Mohair siinä vaan lukee. Mohair. Mohair ja Kid Mohair. Oikeesti. Outoa. Ottaako hän harmaata ainolankaa itselleen? Joo. Okei. Tää on aika kiva. Siis yllättävän hyviä. 2 €. Koska usein tuntuu, että on vaan sellaisia teipattuja outoja jämälankoja täällä silleen vähän. Aina sanoo, että täytyy tunkia. Ja oliko tämmönenkin? Cottonmer. Tämmönen hopeinen. 4 €. Hei, mikä tää on? Oh my god. 4 €. Tää on mikropoluesteri. Polyester. Oh my god. Novita K-pirta. Onko se Novitaa? Joo, yllätyin. Outo vyöte. Mutta tää on joku tämmönen, että tossa lukee pienellä vaan Novita. Se on joku K-marketti. Sehän näytti tämän K-marketin vanhat logolta. Niin, Helsingin villakehräämä. Okei. Tää on kyllä akryyliä ja viskoosia. Akryylia ja viskoosi 2 € kerran. Aika vähän. Siis hinta vaan silleen kirppislangaksi ja akryylilangaksi. Niin. Mut ne ei oo ehkä kattonut materiaaleja. Niin. Mulla on hei mut eri värinen. Sitten on virkkauslanka Novita. Kato, täällä on ne ohutta. Sitä mä voisin nostaa. Tai siis kun mä tarttisin semmosiin kansallispuvun käsineisiin semmoista ohkaista puuvillalankaa. Sen ei kyllä tarvitse olla merseroitua, mutta ehkä tää kävis. Tosi ohutta. Siihen tarvii tosi ohutta. Semmoiset pitsit. No huhhuh. No niin, sellaista. Ja nyt ostoksia. Me käytiin tänään myös Armi-lankakaupassa. Sieltä mä en kuvannut nyt mitään. Me ollaan tehty aikaisemmin video, tai mä oon tehnyt aikaisemmin videon sieltä, kun kävin kesällä Kuitukuskujan Pauliinan kanssa siellä. Ja voitte käydä katsomassa sen videon tämän jälkeen halutessanne. Mutta käytiin lankakaupassa ja meillä oli semmoset tosi simppelit tarvehommat, mitä ostettiin. Mä en tänne ihan viimeiseksi. Mä tosiaan kävin 2 siellä Redin kierrätyskeskuksessa. Ensimmäisellä kerralla ostin vetoketjuja. Mulla on vähän sellainen hassu innostus, jos näen halvalla hyviä vetoketjuja, että mä haluan ostaa niitä varastoon. Joo, tää on ihan absurdi. Mut siis tässä on 6 vetoketjua. Ja nämä kaikki... Jaha, hän putosi. Ja nämä 6 maksoivat 4,30, kun siellä on, että voi punnita sitten, että on joku tietty kilohinta vaikka voi vetoketjuille. Mutta kierrätyskeskuksissa on niin ihanan värisiä vetoketjuja, että on tosi niinku kivoja sävyjä ja kivan pituisia, varsinkin jos niinku, että vetoketjut on kalliita. Niin. Musta nää on tosi hyvälaatuisia tuntuu, tai siis silleen hyväkuntoisia vetoketjuja. Niin. Olin tyytyväinen näihin. Joo. Tää ompelujuttu näkyy vielä mullakin nytten nähtävästi. Mutta ja sit näistä sai vielä -10%, koska meillä on kantaa asiakaskortti. Se voi siis ilmeisesti hankkia kuka vain, milloin vain. Mut nää menee jemmaan. Mä löysin tänään tällaista punaista lankaa, niin kuin ehkä näittekin, vyydit. Tää on 4 € kappale. Ja tässä toisessa on edelleen tällainen vyöte. No. Kertokaa, jos on teille muuten tuttuja nämä langat, että jos olette tehnyt jostain näistä. Niin tää on Artesano, 50% alpakkaa ja villaa, aran vahvusta, 100 grammaa, perusta, ja mitähän tässä on? Arviolta 132 metriä. Joo. Ja sitten mä vähän mietin, että onks nää
liian kirkkaat punaiset mulle. Mut aina sanoo, että on vähän kuin toi mun huulipuna. Niin. Ja siis tää on nyt vähän hassu asia. Mutta nyt kun mulla on tummimmat silmälasit ja kun mun hiukset on aika tummat tällä hetkellä, niin mä jotenkin oon vähän ihastunut semmoseen sähkönsiniseen. Mä oon tykännyt sit sävystä aikaisemminkin, mutta sit mä oon ajatellut, että okei, sähkönsininen ei sovi mulle, en voi käyttää, varsinkin kun mulla on ollut punaiset hiukset ja sit mulla on ollut punaiset silmälasit, niin sit on vaan silleen, että no, en tiedä. Ja sit nää on vähän tämmöset nuhjuset, nää nyt, mitkä tässä ostin, mutta halusin kokeilla ja katsoa. On tällainen, nää on varmaankin samaa. Tämmöstä mohair. 50% kid mohairia ja 50% mohairia. Euron. Ja mun mielestä se myyjä otti vaan tästä eurosta hinnan. Että se ei laittanut niinku 2 kertaa 1 euro. Kun mä olin silleen, että nää on varmaan niinku samaa lankaa. Niin sit se vaan klikkas kerran. 40% kid mohairia ja 30% mohairia. Mä en tiedä mitä eroa on kid mohairille ja mohairille. Mut niin, nyt mä sit ostin tämmöstä. Mitäs mieltä ootte? Onks tää sininen nyt? Mulla on nyt tämmönen sininen innostus. Ja nää on vähän tämmöset nuhjuset, mutta mä ajattelin, että ne menee pakkaseen ja sitten voisin jotenkin kokeilla keriä tätä, että tuleeko tää niinku jotenkin nätimmille palleroille. Nää on jotenkin tämmöset nuhjusen näköiset, en mä tiedä. Mutta joo. Siis mitä? Oh. Mä huomasin, että tässä on vielä 30% polyakryyliä. Okei. Ja siis tässä on 50 grammaa. Ja metrejä on noin 350 metriä 100 grammassa. Eli yhteensä näissä kahdessa. No, en tiedä. Made in Italy for Jaeger Hand Knitting Darlington. En ole koskaan kuullutkaan tällaisesta. Mitähän toi polyakryyli on? Yleensä pyrin välttää akryyliä. Kun kerran tein semmosen akryylivilla sekoitepaidan ja sitä ei ollut kiva neuloa ja sit mä luovuinkin sit paidasta, kun se ei ollutkaan niin kivaa. Voi olla, että näin oli vähän tämmönen hassu ostos, mutta he eivät maksaneet kuin euron. Tai jos se myy, nyt klikkasikin 2 kertaa, niin 2 euroa. Ja sit siitä 10% pois, niin ei ollut kallista. Ja jos tulen katumapäälle, niin sitten voin viedä takaisin sinne kierrätyskeskukseen. No joo, mut sininen innostus on. Ja ostin kankaita. Ostin tämmöstä punavalkoraidallista. Projektipussin näen tässä. Ja sitten ostin tämmösiä paloja. Se kukallisia. Ja sitten oli tällaisia pupuja. Siis nämä on ihan tämmösiä tosi random. Nämä on tosi tämmösiä satunnaisia paloja. Pupupaloja. Se on tämmösiä, että joku muu on jo tehnyt pupuista jotakin. Niin nämä olivat euron, nämä kaikki kankaat. Nämä oli sillä, että siellä oli semmonen, että pistää palakankaita pussiin, semmoiseen hedelmäpussiin ja se maksaa euron. Niin tämä oli hyvä. Sitten siirrytään Ainon ostoksiin. Hän on ihana. Ja hyvä määrä kangasta. Tää on tässä on 316 grammaa kangasta 5 euron kilohinnalla, niin tämä maksoi euro 58. Eli oli kyllä niinku tosi hyvä. Joo. Söpö. En tiedä mitä aina mennään tästä tehdä, mutta tosi kiva.
Sitten Ainon lankoihin. Mä pongasin Ainolle tällaisen Cascade 220 langan. Mä tykkään itse tästä langasta tosi paljon. Onkohan tää nyt sitä niinku perus 220 vai onko tästä Heather? Tässä on 100 grammaa, 200 metriä. Tää on muistaakseni sitä perus Cascade 220. Tää oli 4 euroa, mikä oli tosi jees, koska itsehän olen maksanut tästä langasta 10-12 euroa per vyyhti. Ja tää sävy on ihan Ainon, niin oli hyvä löytö. Kyllä. Ja sitten siellä vähän vaihtelee ne hinnat, että mistä pyydetään mitäkin. Että esimerkiksi tämmönen tuuli mohair oli euron. Ja me mietittiin, että onkohan tää sitä aina mikä se oli? Rosenberg. Frantsila. Ei ollut mikään Rosenberg. Frantsilan tilan ja Novitan joku yhteistyö, semmonen tekemispaketti, missä oli semmoista vaaleanpunaista tuulimohairia. Niin tästä on vähän ehkä otettu. Mä tiedä, onkohan tätä otettu tuolta sisältä. Mut euron, niin ihana väri. Ja sitten tämmönen Novitan virkkauslanka. Tää maksoi 3 euroa. Ja tässä 100 grammassa onhan tää 100 grammaa. Tää ainakin tuntuu silleen. Onko tässä 100 grammaa? Luulisin, että tässä on 100 grammaa ja 550 metriä. Tää on tosi ohutta. Merseroitua puuvillaa. Ainoalla oli jo suunnitelma näistä, että tulee kansallispuvun joku sukka tai joku muu. Eiku käsineet ehkä. Sitten lisää Novitaa, Novitan Tennessee, merseroituu puuvillaa. Näitä oli 3 ja oli 3 euroa kerä. Ja tää on väri 550. No, ihan Ainon väri. Tähän voisi kirjoittaa Aino. Nää Tennesseet on osa Ainon semmoista virkatun neliötakin projektia. Että hän tekee eri merseroiduista puuvilloista siihen paloja virkaten. Meidän kesätakki. Tällaiset. Ja sit vielä viimeiseksi, mä en tiedä oikein, mikä juttu nää on. Tämmöset Novita Aino-langat. Ei kai Aino nyt ostanut Ainon nimen takia. No ei, Aino nauraa tuolla mulle. Ei Aino. Oli villaa. Okei, sen takia Aino osti nää. Ei ostanut nimen takia, että tässä luki Aino. Mutta nämä ovat siis 100 grammaa, 140 metriä, 4 euroa per kerä. Kyllä. Aika vaihteli ne hinnat, että joku saattaa olla tosi halpa, mutta sitten joku Dropsin karisma saattaa olla silleen 4 euroa tai 3 euroa, ja sitten on silleen, että hei, se on halvempi kaupassa. Mutta ihan ok hintoja, ja nämä on tosi siistis kunnossa. Et sit jos on semmosia suuria laareja, missä on niinku semmosia jämälankoja ja jonkun maalarin teipin kanssa kiedottuna, niin sitten ne on semmosia ei-houkuttelevia jotenkin itselle, että ellei sit löydy joku tosi ihana lanka, josta on silleen, että okei, tää on villaa tai jotain muuta. Akku loppu ja nyt jatketaan. Kirppislöytöjä oli vielä tällaiset korunosat. Näistä voisi tehdä korvikset. Sinistä taas, mikä vaivaa. Mutta nämä oli jotenkin ihanat. En tiedä miten nämä on tehnyt ja kuka nämä on tehnyt, mutta korunosat, näitä oli vaan yhdet. Ja nämä ja 2 vyyhtiä, 2 lankakerää ja sitten se euron kangaspussi, niin näistä tuli yhteensä jotain 11 euroa. Että mielestäni kyllä hyvät löydyt. Sitten Aino löysi kans jotain tilpehörejä, tällaisen korunosan. Tällaiset.
tällaiset. En tiedä mitä nämä ovat, mitä näistä voi tehdä, mutta jotenkin askarteluun luulisin, tai korunosiksi tai jotain vastaavaa. Ja tällaiset, mitenhän mä nyt näitä näytä. Tämmöiset korunosat. Ja sit vielä tämmönen lasinen pieni lintu. Tää kulma tulee nukkikotiin ikkunaan. Nukkikodin mummoille sinne koristeeksi. Lasinen lintu. Soma. Ja Ainolla maksoi nää 30. Ja ihan hyvät löydöt kyllä. Ja sitten me suunnattiin Kalasatamasta Herttoniemeen Armi-lankakauppaan. Ja Aino lähti vartavasten hakemaan tätä Kremken Soul Wool Baby Silk Fluffy Solid lankaa. Ainolle kävi semmonen tosi ikävä homma, että hänellä unohtui lapaset bussiin ja niitä ei löytynyt enää. Aino teki semmoset ihanat lapaset, missä oli Woolmimans Fibrosin DK vahvusta jotakin lankaa. Anteeksi, en nyt muista yhtään. Ja sitten oli joko tätä tai tätä siinä kaverina. Ja ne langat, kun siis ne lapaset sitten katosivat pussista. Mä kävin vielä löytötavarapisteellä tai toimistossa tai mikä se nyt onkaan siellä rautatieasemalla katselemassa, että olisiko Ainon lapasia näkynyt, mutta ei ollut siellä. Toivottavasti menivät sitten jollekin rakastavalle ihmiselle, joka piti niistä ihanista neulotusta lapasista, jotka on tosi pehmeät, kun tämä on 80% alpakkaa ja 20% silkkiä. Että ihanat nämä. Niin Aino tekee uudet lapaset sitten, että tulee tällaista jompaa kumpaa. Ja sitten onkin jännittävä osuus. Toivottavasti mun äiti siellä ruudun toisella puolella ei järkyty. Okei, mutta mun äiti tietää, että mulla on kaikki tämmösiä ihmevillityksiä. Mutta tää villitys on nyt tää sähkönsininen. I know. Siis nää on niin mun värit tässä, mitkä on mun päällä. Oi, mulla on jotain lankaakin täällä, mutta kun mä olin silleen, että mahtaakohan siellä Armissa olla mitään sinistä, että semmoista niinku sähköön sinistä ja tälleen. Ja sit siellä löytyi monta vaihtoehtoa. Mä en oo ennen vaan kattonut semmosia sähköön sinisiä juttuja, koska ennen se ei oo ollut mikään juttu. Niin nyt sitten ostin. Näistä tämä on Chaos Yarn Skinny Andean Wool. Mitenköhän näkyisiköhän? Tällaista. Niin heistä tulee paskeri. Kyllä. Ja sitten saman valmistajan Chaos Yarn Organic Soft Merino. Niin hänestä tulee joku semmonen Sophie Huivin tapainen. Niin sitten seuraavalla, no okei, ehkä te ette ihan seuraavalla kerralla näe, mutta jossain jonakin kertana näette mut silleen tällainen. Joo. En tiedä, sopiiks nää? Aino kattelee tuolta hänen Ainolla on tauko, niin hänellä on hän kurkkii tuolta tietokoneen äärestä. Sopiiko? Sopii minussa. Oo. Tuletko sinä videolle vierailemaan? Vierailulle. Haluatko sinä jakkaran? Olitko menossa keittämään teetä? En mä tiedä. Otinkin sut vahingossa vierailulle. Mutta sopiiks nää? Joo. Sopiiko? Outo väri, mutta joo. Oo. Oi. Kumpi näistä tulee siihen niihin lapasiin? Tämä, koska se sopi siihen mun mielestä paremmin kuin toi silloin viimeksi, mutta mä tykkään tosta väristä enemmän, niin mä haluaisin tehdä jotain, mihin tulee sitäkin. Just noin. Just näin, kyllä. Mites nää onks sulla jotain sanottavaa näistä sun kirppislöydöistä? Jotain sanottavaa.
Niin. Mm. Näistä tulee kansallispuvun tästä virkkauslangasta niin hansikkaat, käsineet. Joo, semmoset sormikas-tyyppiset. Tai semmoset niinkun... Mun mielestä ne on... Onko se vaan... En mä muista, mutta Kymin kansallispuvussa on sellaiset pitsiset neulotut Okei. käsineet. Nice. Hmm. Joo. Mä varmaan kerroinkin noista, että se tulee sun ruututakkiin. Ja sit tää, mitä sä meinasit tästä? En mä tiedä, se oli musta vaan kiva perinneharmaa. No, se on ihanaa jykevää lankaa tämmöstä. Niin, ja se oli villaa 100%. Kyllä. Kerrohan, mikä on sun suhtautuminen? Niin onko sä ostanut käsin tehtyjä asioita kirpparilta? Oon. Mä oon joskus ostanut semmosen virkatun mekon. Virkatun mekon? Joo, semmosen hiattoman, aika lyhyen. Joo. Mut se ei oo ollut mulle enää moneen vuoteen, kun se ei mahtunut enää. Se oli tosi pieni kokoinen. Mitä mieltä sä oot? Et sä oot kyllä silleen, että voi ostaa kangasta ja voi ostaa lankaa ja voi ostaa käytettynä ja on hyvä, että on ekologista ja kierrätetään. Kyllä. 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 Mitäs, ootko sä myynyt sitten sun tekemiä? Oon myynyt. Joo. Sä oot myynyt kyllä Vintedissä nyt. Niin on, ja aiemmin oon myynyt mun ompelemia vaatteita ja neulottuja vaatteita ja virkattuja vaatteita. Ja... Okei. Onko sulla jotain ajatusta siitä niinku hintahommista, että mitä sitten, että onko se sit... Sä et ole kyllä toisaalta koskaan tehnyt sillä, että sä tekisit vaikka hirveän määrän pipoja tai hirveän määrän villasukkia silleen, että nyt sä meet johonkin niinku myymään niitä kirpparille niin, tai myymään ei. niitä johonkin myyjäisiin tai tämän tyyppistä. Ne on ollut semmosia, mitä mä oon ajatellut tekeväni itselleni, mutta jotka on sitten jossain kohtaa tullut pieneksi tai muuten ne ei ole sopinut enää mun tyyliin tai ei vaan ole tullut käytettyä. Että mä oon myynyt ihankin sit kirppishinnalla. Joo. Et sen verran mitä niin että menis kaupaksi. Joo. Onko sulla sellaista jotakin, että mieluummin ostaisit jonkun itse tehtyä tai jonkun itse tekemää kuin kaupan vaatetta, jos sä näet kirpparilla? Vai onko se vaan, että mikä on silleen hieno? No mikä on hieno, mutta kyllä mä arvostan, että jos se on jonkun itse tekemä, niin oon siitä iloinen. Niin kuin just nyt mä löysin, mistäköhän se oli, Fidasta, niin jonkun itse ompeleman mekon, niin olin siitä tosi iloinen. Mikä mekko se oli? Se kukallinen vaalea mekko. Hainko mä se? No hae, sun tauko loppuu kyllä kohta. Niin loppu. Ja mä varastin sut tähän. Mä pistin yhtäkkiä Jakkaran tähän, että Aino, we want Aino. On hieno. Miten sitä saisi näytettyä? Tämmösen mekon sä ostit Fidasta. Mikä Fida se oli? Oliko se Se siinä Kaisaniemessä. Kaisaniemen Fidasta? Siinä on sellaista. Onko Kaisaniemessä Fida? Ei kun mikä se on? Kierrätyskeskus. Kierrätyskeskus. Sieltä ostin. Tosi ihana. Vitsi kun sun pää vielä näkyy silleen, että se sopii sinulle. Joo. Mitä se maksoi? Ihana kangas. En muista. Olisiko ollut 8 €? 8 €. Sitten siellä on tämmönen nauha vielä. Se sopii kyllä sulla tosi hyvin. Voi vitsi, kun sä mahtuisit siihen kuvaan silleen. Niin. Mutta se et oikein mahdu siihen kuvaan. No kiitos kun esittelit. Aino palaa kurssillensa ja ehkä lopetellaan tähän. Paitsi mä haluan näyttää, että mäkin oon oppinut viittomakieltä. Minun nimi K-A-T-A-R-I-N-A Syys Tuuli. Tuuli on vähän niin kuin enemmän. Ai millainen? Tällainen. Niin. Jaa. Mutta hei, ihanaa ystävänpäivää. Ihanaa ystävänpäivää. Ja nähdään ensi video. Hei, on aikaa vielä osallistua meidän arvontaan viime videolla. Ja sitten viikon päästä arvomme. Eikö niin? Joo. Kiitos kun katsoit. Ja moikka!